No niin, kokeillaan jatkaa näitä rataseikkailuja sitten. Joku ehkä viimeksi huomaskin, niin tuolla noita vanhoja tallennuksia oli. On tosiaan toinen tili on toi Antimonni nimellä. Saattaa joku muistaa. Oli rekaikkunassa nimikyltti sillä nimellä ja se oikeastaan armeijakaverien keksimä nimi, niin se nyt on säilynyt aika pitkään, mutta ihan tarkoituksella sitten tein uuden tilin näitä pelivideoita varten. Mut joo, tänne jäätiin viimeksi Novosibirskiin. Ja pitäis viiä toi kirjekuori sille Ivanille seuraavaksi. Käytiin vähän ruokatäydennystä tekemässä tuossa torin reunalla ja katsotaan mihin tää tästä nyt sitten jatkuu. Kankkunen pukkaa taas tulemaan tuolta pikkuhiljaa. Otetaan ne ensin pientä. Ei me kyllä vodkaa nyt oteta. Otetaan kaljaa. Yksi kalja. Ja vähän ruokaa. Nää ei ollut vituja, kun nää oli jotain kalaa. Purkitettua kalaa, jos nyt ihan väärin muista. Olikohan kilohaili toi suomennos tuolle Spratchille. Joo. Mitäs meillä nyt jäi? Virrat oli päällä ja käsijarru oli päällä. Otetaan se pois. Sitten laitetaan, alkaa olla pimeetä, niin noin valot päälle ja toi. Ja pistetään nyt kabiniinkin vähän valoja. Vähän hiekkaa kiskoille, niin näppee ehkä tosta toi hiljaiseksi taas. Käydään nyt pistää ne takavalotkin päälle, ne tais viimeksi jää pois. Täältä noin. OK päällä, niin silloin näyttää punaista noin tän päädyn valot. Muutenhan täällä ei voida mitään tehdä, kun jätetään avaita tähän. Pistää sitä kiinni. Kumpura jauhaa siellä. Mitäs tässä nyt sitten viime kerrasta opittiin? Ei, toi on kyllä liian kirkas. Tää himmee. Noin ainakin pois. En mitään hajua mistä tää valo tulee, joten ei näe. Mut joo, se pantograafi, niin sehän on suomeksi siis virroitin. Eli se haitarihäkkyrä tuolla katolla. Siitä saadaan virtaa. Tai sähköä langasta. Mutta joo, meidän piti mennä tonne. Toi ei tosiaan ollut radio, mitä se viimeksi sanoi, vaan se on toi puhelimen näköinen äärpäke. Siitä nyt vielä edellisen pistin. Eli noin pitää ottaa seuraavaksi. Raide 2 ja laituri 6. Jännä, että se ilmoittaa ton laiturin, kun eihän täällä mitään laituria.
Ei kai siinä. Lähdetään kattoo. Mitä tässä saadaan aikaisiksi? Kyllä se on ruvia meitä täällä. Mitä me nyt saadaan tää? Saa kuitenkin olla toi valo päällä. Joo, noi vaunut pitää ottaa tosta kyytiin. Tuolla on toi seuraava vaihde, mikä käydään kääntämässä sit kun ollaan menty ohi. Mä kyllä nyt yhtään muista miten pitkä tää veturiyhdistelmä on, että kuinka kauas meidän tarvis mennä, mutta jos keula jää tohon seuraavan vaihteen kohdalle, niin eiköhän toi riitä. Tänne jonnekin. Tosta jarru noin. Sitten voidaan vaihtaa toi nolla. Äläs kattoo. Otas meillä se taskulamppu täällä. Tässä nyt vaikka tonne. Näkeekin jotakin. Hyvin riittää. Naiset valot taakse. Tuo käännetään. No. Miksei se nyt halua kääntää? Ei. Hei. Vaihde. Käänny. Tässä on nyt joku bugi. Ei. Miksei tänne käänny? Hei. Onks tää suoraan? Se... kyllä se nyt pitäis tonne päin olla toi. Vaikka se näyttää nyt väärin. Koska tuoltahan me tultiin. Ja noin ja noin. Kyllä tää nyt pitäis sinne vaunuille mennä tolla asetuksella. En tiedä, joku puki tossa varmaan on, mutta... Katsotaas niin miten tässä käy. Pois ja toi piti ottaa R-asentoon niinku pakki. Se liikukko on jarru päällä. Jarru pois. Vähän vauhtia. Eikö se suoraan? Tää on kyllä nyt väärässä asennossa toi kahva. No, mun mielestä pitäisi näyttää niinku suoraan eikä tonne. Noniin, sinnehän se menee taas väärin. Ei tää nyt näin mennyt.
tapauksessa väärin. Tässä on toi vaihe käännetty. Вагоны до станции Иня Восточная готовы Nyt к se vaihto отправке. taas. Они стоят на станции Новосибирск главной у платформы номер 6 на третьем пути. Tää nyt kyllä pukittaa tää tehtävä. Se vaihtoi noin eri vaunut taas. Toi menee nyt. Toi menee taas väärään suuntaan. No. Noi menee tonne. Sitten meidän pitää mennä tonne. Toi pitäisi olla vasemmalle. Tai oikealle. Kummasta suunnasta nyt kattoo, mutta toi tonne. Ja toi meidän pitää varmaan vaihtaa vielä sitten. Mut joo, tässä on nyt joku bugi kyllä tossa. Se vaihtoi nyt jo toiset vaunut tonne. Ensin tarjosi noita viereisellä raiteilla olevia, mutta nyt ne onkin tuolla. Ja kerkeskö tääkin nyt vaihtuu jo siinä välissä taas. Mutta suoraan. Noin tonne. On vähän ihmeellinen toi. Miten toi nyt menee? Eteenpäin ja... En tiedä. Palataan tuon veturinjarrun näppäimistä. Täytyy katsoa tuossa matkaa edetessä, että miten noita säätää näitä naappuloita. Mä viittis aina tuolla hiirellä noita säätää. Joo, mä piti mennä tämän vaihteen yli ja sit pakittaa. Toi oli säädetty, mutta tämä. On kyllä nyt jotenkin ihan eri asennossa. Totas, niin mitä se nyt sanoo? No, oli kiinni, lämpökarkka. Joo, siis tästä tultiin. Ja tuonne piti mennä, eli tää raide. Noin. Toi näyttäis nyt vasemmalla. Näin se nyt pitäisi olla oikein. Lähinnä tänne jää nää jalanjäljet lumeen, kun mennään tonne. Täällä muuten pimeällä on vähän riskialtista kulkea. Tulee vielä noita susia tai jotain karhuja tuolta. Ja pois. Ei tää kyllä ole hyvää näppäimistellä toikkaa.
mihinkä se suuntaan lähti toi. Tuohon liian vauhtiin, mutta ehkä sitä keretään tossa jarruttaa. Toi pitäis mennä nyt vasemmalle. Toi pitäis mennä vasemmalle. Jos nää valotkin voinut vaihtaa. Mennään nyt näillä. No nyt se menee ainakin oikealle raiteille. Tuosta ja hidastetaan nyt vähän vielä vauhtia. 5 kilometriä. Nyt meni liikkaa. Tää on vähän viiveellä toimii toi jarru. Riittäisikö toi? Se on ilmeisesti aina kun kutsuu, niin antaa nyt sitten eri vauhtia. Отстаньте вагоны на станции Иня-Восточная у платформы номер 1 на 6-м пути. Pois. Eteenpäin. 2. Sitten lähdetään 12,4 kilometriä on tänne määränpäähän. Tuossa olisi nyt ollut toi hangaarikin. Pitäisikö meidän käydä se kattoo vielä? En ole kyllä rahaa paljon mitään. Käydääs nyt vilkaisee kuitenkin. Toi saa olla tossa sen aikaa. Tarvitaanko näitä? Ты пьян, что ли? Aha. Olisi näitä varaosia, jos jonkunlaisia. Ei nää nyt kovin kalliita oo per kappale, mutta ei tota rahaakaan nyt turhan paljon. Paneblokki. Ostetaan tommonen. Nostiko se? Ei. Pitikö se nyt olla tohon tyhjälle paikalle? Noin. En tiedä tehdäänkö tolla mitään, mutta katsotaan. Хочешь купить детали для электровоза? En minä nyt halua välttämättä ostaa vielä mitään. Semmosen kahvan varmaan tarvii jossain vaiheessa kun se kuluu, mutta ehkä noilla nyt pärjätään. Näitähän sais tosiaan vaiheltua tonne sitten. Nyt jos lamppuja.
Ostetaan nyt niitä muutama. Meinaan kuluu ne lamput. Joo, jätetään loput tänne. Vähän pelottavan näköinen paikka tälleen pimeällä. No, ovi kiinni. Noin. Kokeilla suusta. Joo, ei toi näppäimistöllä oikein ole hyvä toikko. Nyt se taisi olla se Ivan tuolla seuraavalla asemalla. Novosibirsk. Vostochny. Taas on jano. Olihan ne meidän vaunut nyt siellä. Oli muuten vähän enemmän kuin viimeksi. No, en yhtään ihmettele, jos on vähän raskaampi juna. Ne meinaa oikein kiihtyä. Vähän huonosti kyllä nämä valot näyttää tänne. Kaikki pitäisi olla päällä. 16. Optimaa. Kyllä aika tiukkoja nämä vaihteessa nämä kurvit. Mennään varmaan siihen vähän liikaa vauhtia, mutta signaali sanoo, että 60 saa mennä, niin mennään sitten. Sähkötön osuus tossa. Noin on montograafis. Rullataan. Niin se alkaa tosta. Neutraala sektori.
se toi jo. Pystytään sitten taas vetoja takaisin. Valo näyttää vihreetä. 4 kilometriä seuraavalle asemalle. Toikin toimii toi torvi. Paras vähän pitäisi hiljentää vauhtia. Speed limit 40. Hanaa, niin päästään taas ylämäkeen. Se oli nopea yö. Ja kyllä talvella pitäisi näin nopeasti valo saa tulla, kun jos ollaan tuolla kuitenkin aika pohjoisessa. Sitten mä koittaa tätä nopeutta seurata, kun ei tiedä mitä tuolta tulee. Täällä on ratatyöntekijöitä hirveesti. Tuolla. Laittaa tätä vauhtia varmaan vähän pienemmäksi. Tää meinaa ohi ihan justi. Kyllä se pikkuhiljaa pysähtyy, mutta aika pitkän matkaa ottaa tällä ihan kolmosasetuksella. Sitten se onkin hyvä kysymys, mistä tonne päästään. Mutta välistä hyvin. Täällä on joku paikallinen vähän
ihan väsynyt jo. Joo, mikähän se on siinä hyvä. Päästään käkkäri päälle ja nyt saa olla tossa sen aikaa. Joo. Ei me nyt jää tätä kyseistä kansalaista auttamaan, kun on bisneksiä. Хочешь купить оружие? Mitäs tällä oli? Tällä oli pistooli. Ostetaan nyt noin pois. Viimeisetkin rahat käytetty. Жизнь такая странная штука. Живешь себе, пытаешься все принять, а в итоге оказывается, что тебе всего не хватает. Это как с деньгами. Кто-то их заработал, кто-то им радовался, а теперь кто-то другой их потратит. Joo. Пришло время покинуть этот бар и пустить в оборот эти фальшивые деньги. Это рискованная затея, но именно это меня и заводит. Бороться с системой, манипулировать и соблазнять людей новенькими хрустящими купюрами. Найди Федора. Он торгует в этом районе. Купи у него кассетные магнитофоны. Заплати фальшивыми деньгами из конверта. Kasettisoittimia pitää ostaa Fyodorilta väärällä rahalla. Joo. Tää näyttää kyllä ihan Хотите что-нибудь выпить? aidolta lähikuppilalta. Mitäs täältä saa? Samppania, kaljaa, vodkaa. Viiniä. Viskiä. Ei me nyt jää kyllä jopattelemaan. Se oli täällä se kasettimies. Se kasettimies. Tuttu kummelista. Pääsköhän tästä yli? Pääs. Посмотри на них, красивый классический дизайн, современные ручки управления, которые словно приглашают погрузиться в волшебство звука. Благодаря этим устройствам музыка получает новые измерения, каждый звук приобретает теплоту и характер. Sillä on Fyodorilla myyntipuheita, ei voi muuta sanoa. Tästäpäs tosta. 1000 ruplaa. Kamalaa. Kallista. Tai, no, halpaa. Спасибо. Здесь редко можно встретить такого хорошего клиента, как ты. Spasiba. Mitäs täällä on myynnissä? Хотите что-то купить? Ei tarvita kyllä. Ei tarvita Александр nyt. работает на ближайшей свалке металлолома. Нам также известно, что он скупает разную электронику. Продай ему кассетные магнитофоны. Jaha. Aleksanderille pitää käydä myymässä kasettisoittimet. Eli Shashalle. Shasha on kuulemma Venäjällä toi lempinimi Aleksanderille. Tämmöstä opin tässä lähiaikoina. Mutta joo, missäköhän se mahtoi sitten olla? No niin, ja arvatkaa mikä unohtui. Käkkäri pois.
Jarrukin oli vielä päällä. Saattaa jarrut loppua kyllä tästä junasta ennen aikoja. On tänne aika paljon tullut kilometrejä, kun Krasnojarskin on 770 kilometriä melkein. Ei päässyt silloin aikaisemmin kyllä noin kauas. Mutta sieltä tätä pelannut silloin prologin aikaa ja sit tuli ostettua itsellekin toi koko versio, mutta se loppu vähän vaiheessa siinä. Ei vielä ollut sitä tarinaa ihan kovin pitkälle tehty. Välillä taas maitoa. Kyllä mitään hajoa missä se Aleksanderi on, mutta Scrapyardista se puhuu, eli romupiha olisi tuolla noin 5 kilometriä, eli se on aika lähellä varmaan mihin noin vaunut vie. Olettaisin. Kiva, kun ei tiedä näistä vaihteista yhtään mihin päin nää menee, kun ei kaikkia pysty kääntämään. Keltaista vilkuttaa, eli oliko se 40? No nyt muuttuu vihreäksi tai seuraava. Saatais mennä sitten 60. Siellä on vähän toi asutus harvenee kun mennään kaupungin ulkopuolelle. Pitäisi jättää tonne Injavostotsnaja. Olettaisin, että se Aleksander on siellä, kun toi seuraava romupiha näyttäisi 4 kilometriä nyt ja asemalle 4,4, niin se voisi olla samoilla huudeilla. Katsotaan nyt. Sitten se kuitenkin tulee jo täppä tossa yllättää ja vedetään pari kilometriä ohi ja juostaan tuolla metässä. Joo, vähän tosiaan noita ääniasetuksia tuli tuossa säädettyä. En tiedä mikä on mikrofonissa vikana, kun pitää aina tuosta Windowsista säätää uudestaan noin. Se joka kerta kun käynnistää koneen, niin se hukkaa sen mikin johonkin ja sit pitää käydä ränkkäämässä. Joo, on tommoset Hyperäksen vanhat kuulokemikit, missä on USB-liitettä, niin ottaa semmonen USB-äänikortti. Se voi olla se ongelman juurisyy. Täytyy katsoa, tossa olisi
olet JPL:n kulkeetta ottamassa testiä, kun sai tuolta K-kaupan tarjouksesta jotain poistomyyntivarastoa, niin oli alennuksessa. Mikähän toi nyt on JPL:n Quantum 200. En tiedä yhtään minkälainen setti, mutta täytyy testata jossain kohtaa. Tämä hidastaa vauhtia välillä. Siinä niin ole tarpeeksi. Eli jääkö vyytyy. Metriä vaihteeseen. Pitääkö mä en mennä vielä ite käänteleen niitä? Vaunut jää ainakin tonne. Sitten nyt kyllä siitä Aleksanderista on havaintoa. Olikohan se jossain täällä ihan muualla? Tätä muistaa, että on ne kasettimankat sille käynyt viemässä. En kyllä yhtään muista, se taisi olla jossain vähän syrjemmässä. Siistin näköisiä omakotitaloja. Tai no, siisti ja siisti. Отцепите вагоны на станции Иня-Восточная у платформы номер 1 на 6-м пути. Kone, pitääkös mä nyt toi kääntää? Ja pitkäks meni. Sinne meni vaihe. Pitäis mennä tonne vasemmalle. Ai. Näin siinä käy, kun ei seuraa mitä tapahtuu. Tää on vähän pakkia. Ei mennyt paljon yli, mutta yli kuitenkin. 20 metriä. Mitä tää on tää veturi? Tää on joku 40 metriä tää koko paketti. Kai. Siinä menee vaihe. Se olisikin ollut vähän huono tonne mennä. Kiva, kun sieltä tulee tälleen niinku junaa vastaan. Katsotaas nyt mitä tästä tulee. Onko joku junalla yli kohta kuitenkin. Toi vasemmalla. Eli ton. Mutta tää näyttää kyllä, että se olisi oikein tossa. Pitääkö tää nyt käy kattoo? Tätä mun mielestä tohon raiteelle näyttää ton
Tuosta on taas selvä. Voi näet tonne asti. 500 metriä, mutta kyllä se tällä raiteella tota punaista tossa mun mielestä näyttää. Tuo Aleksanderikin samalla kohtaa. Mä en tiedä miksi toi vaihde nyt sitten on. Nyt kaivaanko se niinku täältä päin? Tai se nyt täältä voi olla toi. Mitenpäin tää kääntyy? Toi on ton. Ei, kyllä se oli. Mutta se on niinku tuolta päin tuleva vaihde, sen takia se näkyy noin. Taas täällä huutaa hälytin. Hiljaa. Eteenpäin ja 8 ja jarru pois. Tosta hyvän kuvan. Tiedä millä noi tekstit saa pois. Sais jonkun fotomoodin. Kyllä se tolle raiteelle toi näyttää, mutta meneekö tän oikein? Taitaa mennä. Aleksanderi on tuolla romupihalla ja vaunut jätetään tohon, niin tämähän menee enemmän kuin hyvin tää. Tehnyt vähän yli 20 niin ei taas mene koko päivä tässä hommassa. Kunhan se nyt rullaistaan. Veti yhtään paljon tässä on massaa. Viime aikoina tuossa kattonut ton uravan, eli pahoittelet, en osaa sanoa, mutta squirrel. Semmonen tyyppi, joka tubettaa, niin sillä on hyviä noita derail-valleista videoita. Niitä kattonut tässä viime aikoina. Pitäisi itekin jossain vaiheessa siihen peliin tutustua. Sitä on päivitetty kans. Se on Squirrel ja Kerbooli. Muun muassa muutama kanava, mitä on tullut tuossa seurattua. Ihan hauska katsoa, kun muuta ajelee junilla, että miten nää toimii. Mut joo, siinä pystyy noita laskemaan sitten, että paljon on kuormaa ja paljon on veturissa tehoa ynnä muuta. Että voi tehdä niinku laskelmia, että riittääkö veturissa tehoutu. Joo, ehkä palataan siihen jossain kohtaa. Tarkoitus olisi ainakin sitä derail-valleita pelata tälläkin kanavalla myöhemmin.
Pelataan nyt yksi peli kerrallaan. Kankkunen yrittää tuolta kovasti tulla, kun ei juo tarpeeksi. Tää on vähän pahan täytetty. Kohan se alkas olla toi junan perä. Missä asti tulee? Kyllä se alkaa tossa olla. Aika hyvin taitaa alkaa olla alueella. Tästä on jarrua. No se pysähtyy siihen. Toi valo pois, en tiedä. Kai täällä nyt pitäisi jotkut valot junassa olla. Asemalla ollessakin, jos se on niinku käynnissä, käytössä. En tiedä meneekö nää samalla tavalla kuin jossain ilmailussa, että on beaconit päällä silloin kun on koneet käynnissä. No joo, mutta se on nyt siinä. Vois kattoo. Saadaanko vaunut jätettyä tää? Kyllä se pitäisi riittää, kun ei kai se muuten Noin. Jätetään itsemme oven väliin ja Вагоны готовы к отправке. Свяжитесь по радиосвязи для получения подробных сообщений. seuraavakin sitten jo valmiin. Taas tosta veturia vähän ensin irti. Jätetään se siihen. Käydä sille Aleksanderille ne kasettimankat viemässä. Nämä. Kyllä se jarru jäi päälle. Kai. En juonut kaljaa, oli patteryä. Joo, en muista oliko tässä tällä päiväsaikaan tainnut niitä villieläimiä olla niin paljon, mutta yöllä ainakin pimeällä niin tuolta metästä tulee kaiken maailman susia ja karhuja. Sitten sille Kalasnikovillekin on käyttöä. Nytkö ne miten päin tänne pitää mennä? Tuolla puolella. Pääseekö portista yli? Ei. Aiasta, ei pääse yli. Joo, tää on tämmönen. Olisi täällä oma raidekin ollut, jos olisi halunnut tulla. Paitsi että tuolla taitaa olla vaunuja ees. Näissä aina välillä pääsee veturilla lähemmäksikin. Pitäis nyt kattoo tässä vähän raskasta kalustoa. Komeen näköinen. Onko tää nyt sitten chili vai katsi vai kratsi vai... En näitä tunne niin tarkkaan. En oo koskaan joutunut ite tommosella ajaa edes Intissä. Oli vähän uudemmat vehkeet kuitenkin. Meillä ilmavoimissa. Кажется, я знаю, кто тебя сюда послал. У тебя есть что-нибудь интересное для меня? Я заплачу долларами. Kyllä, minulla on kaikkea kiinnostavaa. Mitäs nää nyt saa myytyä?
Noin. Myy. Кассетные магнитофоны — эволюционное решение, очень важное для многих. Несмотря на течение времени и технический прогресс, они все еще не получили широкого распространения. Прекрасная возможность немного заработать. Kyllä. Пришло время сделать Доллары. последний шаг. Ты должен доставить деньги Дмитрию. Дмитрий — наш доверенный человек. Он отвечает за проведение финансовых операций и безопасность наших средств. Его офис находится в доме в лесу. Найди его. Se asuu metässä. Se oli Dimitri, joka oli siellä Ruutsin kuusessa. Joo, ei sano paljon tässä on dollareita. Nippu. Nippu on, mutta ei passaa niitä ehkä hukata, kun taitaa olla vähän niinku mafian rahoja. Jotenkin luulen, että ne saattaa vähän suuttua, jos hukataan niiden dollarit. Nyt saiko sen tosta? Onko se yistä Пришло время сделать последний шаг. Ты должен доставить деньги Дмитрию. Дмитрий — наш доверенный человек. Он отвечает за проведение финансовых His операций office is и located in a безопасность house наших in the средств. woods. Его офис Find him. находится в доме в лесу. Найди его. No, siinä on aika suurpiirteinen kuvaus, että mistä se kaveri löytyy. Taas tulee pimeetä. Tää vielä voi olla pimeä, aurinko on noin korkealla. Ja hälytin huutaa taas. Vaunut tuli irti ja tuli muuten valmiin. Hiljaa. Äsken tuonne laittaa. Vois kyllä haittaa vaikka tuo ovi olisi auki. Mistään tuo projektivalo. Projektorivalo. Mitä? Missä täällä mukaan joku juna menee? Mä en voi tänne tulla, kun ollaan normaalisti omalla raiteella. Valehtelee. Noniin, onksas sentään. Se oli varmaan sekaisin, kun ei tiennyt kumpaan suuntaan mennä. No niin, mutta meidän tarvii se vautsua haittaa. Вагоны до станции Мочище готовы к отправке. Они стоят на станции Иня-Восточная у платформы номер 1 на 8-м пути. Track 8 Platform 1. Katsotaan ensin taas, mihin meidän pitäis mennä. Tossa on vaihde, joka pitäisi ilmeisesti kääntää. Ja toi pitää kääntää, ja noin vaan on totta. Tosta viereisellä. No tämähän on oikeastaan aika selvä homma sitten. Elikkä kääntää toi sit, kun ollaan menty ohi. Ja käydään kääntää toi. Tonne takaa oikeille. Jos mä tän nyt tekis. Nyt toi kääntää valmiiksi. Hetkinen. Ei. Näinpä. Ei. Mä nyt tajua tätä, miten tää on. Nää menee jotenkin ihan ihmeellisesti nää kiskot. Joo, siis tonne meidän pitää mennä. Tää ei oo kyllä oikein tämä. No meinaa semmonen tää kisko, että se ei tosta
edes venäläinen veturi nousi. No, ei anneta sen häiritä. Pikkuvikoja. Jarru pois ja vähän eteenpäin. Toi pitää käydä kääntää sit kun ollaan menty vaihteen toiselle puolelle. No, miksei liikuta? Suli tyhjä. Piruttaa toi. Paljon tosta taravia mennä aina yli. Metriä. Jarrua. Kyllä se kääntyy tuo vain, mutta jotenkin ihmeellisesti näkyy toi kisko. Koska kyllä sinne molemmille kiskoille pitäisi mennä toi kieli niin sanotusti, että se ohjautuu niinku oikeeseen paikkaan. Vai mittaa kohta näppis. Ei käytetä tuota. Joo, toi on kyllä toi vaihteen valitsin niinku väärinpäin. Koska kyllä toi nuoli pitäisi näyttää vasemmalle, jos täältä päin tullaan. Ja sama homma kuin tossa näyttää sit taas toi valitsin näyttää niinku suoraan, mutta silti tultiin tuolta toiselta puolelta. Tiedänkö nää niinku nyt päinvastoin tavallaan nää kahvat. Tää on vähän vauhtia. Meillä oli 6 kilometriä. Tuolle 5 haittaa. Meneekö se nyt sinne asti? Mä nyt sanon, että pyytyy.
Отцепите вагоны на станции Мочище на боковом железнодорожном пути. Mositse. Tai jotain sen suuntaista. Oikeesti tuolta tän junan jarrut. Toi vilkuttaa keltaista. Seuraava näyttää vihreetä. En tiedä mihin ne vaihteet oikein ohjata. Tuolla kääntikö ne joku jo tässä välissä. Taas vähän hörppyä taas. Tyhjiä vaunuja. Tulee perästä sieltä. Kyllä se taisi sen vaihteen kääntää, kun tuoltahan mä tulin. Tai äsken paketettiin. Se ei tainnut halua kulkea. Tyhjät vaunut ja kaikki. ...8,5 kilometriä olisi tonne asemalle ja... Dimitri oli jossain siellä metässä tossa matkan varrella varmaankin. Kun olisi nyt vielä mitä se saa. Время сделать последний шаг. Ты должен доставить деньги Дмитрию. Дмитрий — наш доверенный человек. Он отвечает за проведение финансовых операций и безопасность наших средств. Его офис находится в доме в лесу. Найди его. Samat höpinät kuin viimeksi. Siellä oli muutama lada taas jonossa. Kyllähän se nyt tosta radiosta sanoo sen meidän vaunujen vieni uudestaan vai ton mafian viesti. Отцепите вагоны на станции Мочище на боковом железнодорожном пути. Railway Sidetrack. Jää sinne vuotta. Taas pitää pantografitti muuttaa. Eli siis virroittimet. Katsotaan ne oppiuusia sanoja. Oho, ei todellakaan. Toi piti laskea. Väärä nappi. Miksi toi vetää noin virroittimet ylhäällä? Reilu meininki, kun muut saa tehdä mitä lystää. Tai joo, tässä piuhaa kuitenkin on, mutta siinä ei mukaan ole jännitettä. Jännite katko. No niin, ja nyt se Dimitri on tuolla sitten sopivasti tietenkin. Näköhän pitää pysähtyä sitten. Vähän enemmän jarrua. Pysähtyy tää rakkinen johonkin.
katos, siellä on... Mitä noi on? Peuroja. Hirviä. No niin, pysähys nyt. Lataan on hirviä ollut. Takaisin. Toi oli nyt. Sitä nyt. En tiedä miten tää pitäis olla. Alkoon nollassa nyt sen aikaan. Mä tuin jarru päällä ja noin, mutta käydään sinne viemässä vähän dollareita. Noniin, nyt ne lähti karkuun. Miten kauas ne oikein juoksee? Ois nyt pysähtynyt, niin jos saanut tosta vähän paistia. Joo joo. Aika kauas se menee. Voi saatana! Äkkiä missä on Kalasnikovi? Tuli kyllä paha yllätys. Siitä yksi peura. Mitäs tää nyt sitten? Mä tän voi niinku viedä mukana. Sitä tarvita kun tarvitaan lihaa. Noin. Karhu. Karhu nyljettiin samalla. Katsotaan saadaanko tolle tehtyä samalla tavalla. Noin. Semmoinen hämärä mielikuva, että nämä lihat sai myytyä jollekin. Mutta mitä opimme tästä? Päivälläkin voi tulla villieläimiä Siperiassa. Muuten kylmä täällä. Ei joo, 15 astetta. Деньги — это кровеносная система Mutta joo, dollareita. нашей организации. Это сердце, которое управляет нашей деятельностью и придает нам силу. У каждой купюры есть цель. Я знаю, как лучше инвестировать деньги, чтобы они служили нашим интересам. Vanha kuvaputki Спасибо за tarkka. идеальное выполнение этой работы. У нас здесь свой интерес. Они занимаются контрабандой дорогих товаров. Для нас это шанс, который нельзя упустить. Речь идет о поезде, следующем в сторону Новосибирска. Его нужно остановить, а вагоны с наркотиками перевезти в другое место. Свяжись с нашим курьером Максимом. Он передаст нужную мину, а ты займись ее установкой на железнодорожных путях. Найди его. Joo. Taas lisää tehtäviä. Missähän se Maksimi mahtoi olla? Tuolla on ollut mafiasoppikin, mutta mä en nyt tarvii ehkä sieltä mitään hakea. Sitä voisin kyllä rahaa säästää vähän lisää.
Kilometriä oli tonne asemalle, mutta se on varmaan taas jossain tuolla välissä toi Maxim. Kalasnikovin valmiiksi, jos sattuisi tarvii. Jotain karhu meinas päästä kyllä yllättämään. Tuli ihan nurkasta ajan takaa. Taka lähellä kuitenkin tietä ja rataa. Mutta tää on Siberia. Jos meille muuten nyt sitä karhun taljaa ja lihaa tuli 22 könttiä. Äsken tältä vähän tyhjentää näitä ruokia välillä pois. Kahli. Kyllä hitaasti kiihtyy, vaikka ei joku tyhjät vaunut tässä. Tiedä, onko täällä nyt joku katkaisija taas jossain väärässä asennossa. Kyllä tuo servisen asennossa on normaalisti. Ei oo päällä. Sitä mitään nyt hidasteta, kun ei vauhti oo vielä noussut edes 40. Tässä voi jo kiihdyttää, kun loppuu toi vaarallinen alue. Oli ne tossakin jokunen vaunu, mutta tyhjiä. Ei ne nyt niin paljon pitäis painaa.
Vasnakovit tois turvaa, mutta 30 astetta pakkasta ja lunta joka paikassa. Ei välttämättä. Varmaan kohta pomppaa se maksimi tänne johonkin. Pitäis olla mitään paikkoja vasta tuolla aseman nurkilla. Ja taas pitää hidastaa. Sitä tippuu. Tippuu vauhti kuitenkin tosta pikkuhiljaa. Mitä nyt pitäis liikaa olla? Ehkä ei otetakaan vauhtia nyt lisää. Jos toi pitää kerta jo 800 metrin päästä kääntää vaihetta taas. Отцепите вагоны на станции Мочище на боковом железнодорожном пути. Sitä nyt vähän kuitenkin tarvitteella koko päivää. Tosta sais taas lihaa, kun on noita hirviä, mutta nyt piti ikkunasta ammuskella, kun pitäis sitten juosta takaisin hakemaan. Mä muuten taas kuitenkin liian kova. Kyllä pitää mennä tonne oikealle. Ei pysähy. Ai helvetti. Meni taas pitkäksi. Ottakaa nyt rauhassa vaan siellä tasoristeyksissä. Teillä niin kiire on.
Mitäs tuolla on? Uatsi. Sitten on joku pakumalli. Parkkuladaaja. Nappisilmäladaaja. Onko vielä Samara tuolla viimeisenä? Mikä toi? Toi on porras. Onks toi? Ei jumakekka, onks toi Toyota Corolla? Ei kai. Ei, se oli vaan vähän uudempi lada. Tai joku hassu verkki. Se on se vaihde. Se on siinä oikein sopivasti. Käydääs nyt vaihtaa raiteet tonne oikeelle. Se on tuo pääkompura, mikä tuolla rupeaa jauhamaan, kun paineet tippuu. Tää on aika tiukka tää kurvi tässä, mutta ei se mitään. Perille päästään, kun hitaasti mennään. Löytyy se maksimikin täältä. Kilometrin päässä. Eli se on tuolla jossain mafian kaupalla. Nyt on vasta viimeinen vaunu tuolla mutkassa. Ja siinä nyt turhaan jäänyt tilaa tuohon. Tuohon hollille sopivasti, niin näkee ton merkin tosta sitten, kun lähdetään jatkamaan. Noin. Projektorivalo pois ja muuten jätetään taas virrat päälle, mutta noin jarrut pois ja kökkäri on päällä. Se on nollassa, tuo nollassa. Lähdetään virrattaa vaunut ja käydään se tuolla maksimijuttu sillä. Kyllä se tässä pitäisi riittää.
sinne on kyllä 600 metriä. Kyllä vähän turhan pitkä matka. Tää kuitenkin varmaan tuolta niitä vaunuja taas. Kyllä kuitenkin mennään. Вагоны готовы к отправке. Свяжитесь по радиосвязи для получения подробных сообщений. No, vaunut on valmiina. Voin nekin kattoo samalla mistä ne tulee. Вагоны до станции Майский готовы к отправке. Они стоят на станции Мочище у платформы номер 1 на 4-м пути. Eli pitää taas varmaan pakittaa, ottaa ne vaunut tuolta, mutta katsotaan nyt mihin tää tästä menee. Jos tää Maksimikin tossa matkan varrella. Pihan sinne olisi tietysti voinut myydä se meidän vanha mittari, mutta se taisi jäädä kyllä sinne alkuperäiselle lähtöpaikalle. Mietin nyt vaan, että otetaanko ensin noin vaunut vai haetaanko Maksimilta miinotusta? Ehkä se on parempi tässä välissä käydä toi hakemassa toi Maksimilta se miina. Kuinka nyt on kauempana on. Mut jaa, mieluummin 100 metriä kuin 500 metriä juosta. Käys nyt vilkaisee, että asemakin tässä samalla. Aika ankeen näköinen paikka. Täällä on niinku mitään. Tässä on kassa. Näin se haluu myydä meille mitään. Ainakin on kauppa. Käymään jostain Хотите nyt что-то sitten. купить? Onks täällä maito? Ostetaan sitä. Menee kuitenkin. No vähän tätä hyvää leipää. Ко всему, что связано с минами, нужно относиться максимально серьезно и профессионально. Joo. Настало время для твоего задания. Следи за тем, чтобы мина использовалась правильно и по назначению. Kyllä, kyllä. Ollaan varovaisia. Отправляйся на станцию Машкова и установи мину за городом. Нам нужно, чтобы все было сделано незаметно, быстро и аккуратно.
Mitenköhän tässä nyt sitten käy, jos tää toi Miina laittaa, mutta meillä on toi keikkakin. Nyt taitaa olla liikaa vauhtia kuitenkaan. Tää oli tämmönen nysäpätkä. Ei ollut niin montaa vaunua. Mitäspäin tää nyt menee? Tosta pitäis mennä vasemmalle. Pitää käydä toi kääntää kokonaan meitä ohi. No eikö se nyt mennyt tarpeeksi? No ei. Oi helkutti. Mennääs nyt vielä sitten vähän eteenpäin. Noin 40 metriä pitäisi riittää. Taas vähän vauhtia pois. No eihän se tietenkään. Meni vähän tuolla.
Keskiasemalle. Onko se nyt sitten 23 kilometriä? Sieltä lähti tyhjät vanhat mukaan. Tossa olisi ollut toi korjaushallikin, mutta ei meidän nyt ehkä siellä vielä tarvii käydä. Taas nyt sitä samalla. Vähän alkaa kelleritä tuolla toi lämpäri ja noin iskuvaimentimet. Puolella sielläkin on joku iskuvaimen, niin alkaa vähän kellerittää. Mikäs tuolla on? Tää kovin pahasti. Pientä paikkausta jossain kohtaa. Tulikos se oli se miinapitivi ja se oli ennen Moskovo asemaa muistaakseni. Eli saa viedä nää vaunut rauhassa tonne vielä. Paitsi että ei kun hidastetaan välillä. Sitä hiljenee. Karhu perkele. Beginning of a dangerous place. We are danger. Se olikin sitten jo näin lähellä. Sitä kyllä sanoo Moskovo. Se toinen kaveri. Katsotaan nyt vielä. Отправляйся на станцию Машкова и установи мину за городом. Нам нужно, чтобы все было сделано незаметно, быстро и аккуратно. Kylläpä se siinä minun mielestä ihan selvästi Moskovosta puhuu, eikä tosta Moshitsestä. No, tää tekee hyvää jarruttaa alamäkeen. Siihen pitäis miina laittaa. Katsotaan, jos tää ensin pysähtyisi.
Kyllä se siihen pysähtyy. Painetta takaisin tonne. Käydään pistää. Se tuliko se nyt täällä se? Tuolla oli miina. En minä taida mitään touhua. Muuten vaan kävelen pitkin raiteita. Ihan muuten vaan on pysäytetty juna tähän. Tuleeko? Ei tuu tuoltakaan ketään, elikkä miina siihen ja sitten äkkiä pois. Наберись терпения и жди. Поезд уже близко. Это будет наш маленький концерт, после которого все поймут, что именно мы задаем тон на этом рынке. En nyt jää kyllä ottelemaan mitään vastaan tulevaa junaa, kun saakeli, sehän on tossa jo. Meinaa se poksahtaa tossa näin vaunujen vieressä. Прицепи вагоны с наркотиками. Пусть эта операция станет нашим козырем и средством устрашения для всех, кто встанет на нашем пути. Jotenkin tuntuu, että tää saattanut mennä vähän vituiksi tää homma. Koska nää jäi ne romut tonne nyt raitteille. Se kestää siinä, mutta karhu on nyt vähän väärässä paikkaa. Sieltähän se tulee. Nyt tulee enää. Se siitä karhusta. Moko otuus. Mistä ne kuuluu vieläkin kolinaa? Missä menee juna? Kolina kuuluu niinku tästä, mutta mikään juna ei tietääkseni liiku.
Kattossa lähellä kulkee jotkut raiteet. Tai sitten tää on taas yksi uusi bugi. Mutta joo, katsotaan nyt saadaanko noin huumausainevaunut tuolta haettua, kun se veturi jäi tohon väliin. Katsotaan miten käy. Se olisi varmaan hyvä tässä kohtaa myöskin tallentaa, paitsi että ei onnistu kesken kaiken. Joo, en tiedä puskeeko noin vaunut nyt sitten noin veturiraadat tosta pois tieltä. Voisi ehkä vähän jarrua kyllä laittaa nyt. Ei mene liian kovaa. Ottiko se jäällä vaunut? Отправляйте на станцию Машкова и передай вагоны с наркотиками нашим людям. Ты встретишь их по дороге. Они ждут товаров в укромном месте. Taas mennään. Отправляйте на станцию Машкова и передай вагоны с наркотиками нашим людям. Ты встретишь их по дороге. Они ждут товаров в укромном месте. Moskovo-asemalle vie noin. Selvä. Miksi täällä on kauppa keskellä ei mitään? Jos mä nyt se valo laittamatta päälle jää.
jäi. Pari veturia. Ei täällä mitään tiutöitä ole harrastettu. No tulee tossa no ainakin vähän junalla ajelua sitten hetken matkaa. Muista kyllä yhtään oliko tuossa kaupassa jotain erikoista myynnissä, mutta se saattoi olla semmonen kauppa, missä oli jääkaappi. Joku hämärä mielikuva siitä on, mutta meni nyt ohi. Siellä saattaa olla raiteilla jotain edessä. Sinne vaan säiliövaunujen kanssa. Ei haittaa. Ei nää nyt pidä kyllä nää paikkaansa nää mestat, kun noi piti. Se puhuu koko ajan, että Moskovan asema etelä. No joo, teknisesti ottaen ollaan Moskovan aseman eteläpuolella. Kai. Ei mikä ilmaisuunta tää on, mihin ollaan menossa. Muistaakseni kyllä sanoa, että etelä. Toi touhua tuli. Saatiin taas pysähtyä. Kai. Varmaan tarvii pysähtyä. Joo, kun ne pitää tonne saada noin ylimääräiset vaunut. Taas tämmönen kiva pikku ylläri. Tähän vielä kohta jarrut varo. Ja pitkäks meni. Pysähtyykö se nyt vai ei? Ei pysähy.
mitään tapahdu kummallisuuksia. Ei ollenkaan. No, nyt on lamppu palannut veturista. Hitaasti kiihtyy tälleen, kun on vähän kuormaa tuolla perässä. Mut joo, tää paikan suhteen tässä nyt on joku mysteeri, kun se sanoo kuitenkin, että Moskovan lähellä. Moskovon lähellä. Mutta tää nyt ei oo kyllä yhtään sen näköinen paikka. Tossa jos minimoppia selaa ylöspäin, niin se on vasta niinku tuolla 30 kilometrin päässä toi. Sitä ennen on vielä toi toinen asema, mihin me pitäis ne tyhjät vaunut viiä. Ei se mitään. Me jätetään nyt nää huumekuormat tälle raiteelle. Se on siellä jo venaamassa paketteja. Se on ongelma, että kun ne on tuolla maanujen perällä, niin ne pitää vähän pitemmälle varmaan saattaa. Riittääkö tää raidi? Kyllä se riittää. Tosta ja jarrutellaan pois. Vastaanottokomitea valmiin. Tähän noinkin tuumais, kun pistäis vaan Kalasnikovilla päin näkyy. No se on jäänyt siihen. Vähän saattaa olla tossa kiskoilla, mutta mikä ne nyt pärjää. Пришло время доставить товар. Ожидание этого момента было суровым испытанием на выносливость, но я прекрасно знаю, что оно того стоило. Эта доставка открывает путь к нашей власти и влиянию. Kalpea kaveri on tääkin. Tää kaveri muistuttaa aika paljon yhtä vanhaa fysiikan opettaja. Ajoi muuten ladalla. Ja oli SKP:n jäsen. Mutta ei hänestä sen enempää. Ihan pätevä tyyppi. Твоя точность — наша сила. Отличная работа. Следующее задание непростое, но цель ясна: убить сутенеров из Дзержинской группировки. Эти сутенеры сильно мешают нашему бизнесу. Наш курьер Виталий доставит тебе оружие и боеприпасы. Jaha, sitten lähdetäänkin ammuskeluhommiin. Nyt täältä on molemmat valot hajonnut. Koska me nyt tässä samalla vaihtaa ne lamput. Se nyt tosta sai. Se piti ottaa tosta.
muualle. Oli näitä valikoita täällä. Tässä nyt tosta. Noin takaisin. Valo sinne, se toimii. Toi takaisin. Sitten vielä rouvit kiinni. Toi freemi paikalleen ja siitä vielä noin. Hyvin toimii. Sama homma tälle puolelle. Kyllä nämä valot kestä tässä yhtään mitään. Kenen toi puoli? Lamppu takaisin. Miksi nyt kiinni meni? No. No siinä taas toimii valot veturissa. Jarrut pois. Toki muuta sitten mielenkiintoista, kun tuolla pitäisi puottaa noin virrattimet alas. Ei oo yhtään vauhtia. Vasta 15. Vähän pitäis saa kiihdytettyä. Se alkaa se alue vasta tuon seuraavan merkin kohdalta, niin tässä pikkusen kerkeä saa vauhtia. Mennään nyt tehoja. Vielä yksi pykälä. Noin. Ei mennä yhtään lähellä. Itse asiassa tiedä, onko tässä jonkin sortin väliaikainen moottori tossa, että se antaa kuitenkin näissä kyllä lisää anna virraa tosta. Joo, tässä onkin vähän hankaloutta, kun pitäisi tälleen ilman vauhtia päästä sähköttömästä alueesta läpi. Kreippiä, niin lähtee toi nälkä pois. Saa nostaa virrat takaisin. Resetoidaan.
normaali vauhti. Täällä menee taas joku tie tuolla vieressä autoja. Täällä sitten sanotaan turn off electrical power. Ai siinä sitten. Vähän kyllä kummallisessa paikkaa toi. Justhan siinä oli toi neutraalialue. Tai mikä jännite katkotaan nyt sitten on. Edelleen jos siellä on sellaista tietoa ruudun takana, että tiedät mitä toi niinku käytännössä toimii tai miten toi vaikuttaa toi jännite katkoi tai tommonen neutraali alue, niin pistä kommentti. Näistä jonkinmoinen käsitys tästä niinku alkaa olla, mutta ei kyllä näistä ratasähköistä ihan hirveästi tiedä. Muuta kuin sen, että se on aika pirun vaarallista siinä kohtaa, kun siitä saa sähköiskun. Tää nyt näyttää 3300 volttia, mutta en nyt tiedä toki mikä Venäjällä on systeemi tai Neuvostoliitossa. Täältä loppuu johot kokonaan. Mä en tässä kohtaa voi nää on vähän väärissä paikoissa nää kyltit täällä. Tossa niinku loppu noin johtimet kesken kaiken ja sit vasta tuli kyltti. Mutta vastaas miltä tää näyttää. Ei nyt vielä hirveen pahalta. Mitäs tää on toinen? Ei tää kauhean paha. Meillä taitaa polttimotkin toimii tuolla toisessa päässä. Taas karhu. Taas. Viljennellä. Pitää rämpätä eestakaisin. Ja alle, hyvä mies. Metsäkauriita kuitenkin. En ehkä ihan hirveltä näytä.
Ennen kuin näissä vastaan tulevissa junissa näkyy toi kuskikin, mutta tää oma pelaaja niin sanotusti ei. Se käveli siinä aika uhkarohkeasti. Tuo näytti äsken vihreitä. Mitäs täällä sitten tapahtuu? Eikä tänne vaihteesta? Säiliövaunuja. En tiedä, olisiko noita voinut tosta ottaa messiin. Taas näyttää vihreitä. Mennään kyllä nyt tästä pysähtymättä ohi tästä asemasta. Kuitenkin stopata, kun täällä on Vitali keskellä mettää. Liikaakin hidastettu, mutta se kuitenkin hetken aikaa menee aina ennen kuin se pysähtyy. Joo, siellä on Vitali tullut jollain watsilla tuohon. Käydään nyt hakee siltä tarvikkeita, kun se kertaa jotain tarjoaa. Оружие — это мощный инструмент, у которого есть две стороны. Оно может служить защитой, но также может нести смерть и разрушение. Selvä. Когда я вижу оружие в руках наших людей, я вспоминаю о силе, которую представляет сибирская братва. Да пребудет с тобой сила. Kun mä nyt 2 kalasnikovia on. Voidaan toinen myy pois sitten jossain kohtaa. Их подпольный ночной клуб расположен неподалеку. Запомни, мы хотим зачистить это место, но ни одна проститутка не должна пострадать. Только смерть этих сутенеров
pitää noin sutenöörit pistää kylmäksi sieltä klubilta ja ehkä ne sitten tulee meidän jengiin noin loput sieltä. Houseit. Bros before house, man. Kun vielä tietäis miten pitkä matka tästä olisi, en nyt muista. Se oli jossain tuolla vähän niinku metässä se koko mesta. Ei vielä näy ainakaan täppää missään tossa. Tässä heti kun saa vauhdin päälle, niin tarvii jo pysähtyä. Täällä on taas kyllä ihmepaikassa kauppa. Keskellä ei mitään. Janoa meinaa pukata taas. Se voisi olla kauppa. Ei nyt mennä sinne. Taas pitää hidastaa. Järjestetään nyt samalla tää valikko täältä. Aseistukset ja muut tonne. Tarvikkeet tohon. Laitetaan nuo osat vaikka tohon ja ruoka tonne.
Foresters Lodge. Mikä tai metsänhoitaja. Mut joo, tää alkaa olla tää reissu jo vähän venynyt pitemmäksi kuin oli tarkoitus, niin käydään silleen, että laitetaan juna parkkiin tohon ja katsotaan vasta ensi kerralla mitä tuolla yökerholla tapahtuu. Tää on tosta sopiva paikka. Sopiva paikka mihin pysäköiä. Tää olikin tämmönen aidattu. Oikein niinku piikkilankka aidattu alue. Tää on vähän jarrua ja on karhukin tällaisia metässä. Kyllä useampikin täällä. Sopivasti tuohon signaali opastimen jälkeen, niin se näyttää ainakin sitten, tai pitäisi näyttää punaista, ettei tuolta kukaan takaa tuu päin. Mä tulin jarruun päällä. Projektorivalo pois nyt välillä. En tiedä vaikuttaako se kulutukseen tai mihinkään, mutta ainakin säästää sitä valoa. Sitten voitais tästä harrastaa tämmöstä laitonta metsästystä. Noin. Mitäsköhän se nyt tossa on? Jarru on päällä. On allalla. Laittaa käkkäriä, kun tää on oletettavasti tämmönen lyhyt keikka. Tuo on hirveä, ei tarvii siitä välittää. Tuosta on karhun toki käydä tosta nappaamassa. Lentää lihat pitkin poikin. Kerran puukolla sivalta. On muuten terävä puukko. Näinkö vielä? Ei tainnut jää muut. Joo. Tässä nyt hetken aikaa jo menty, niin ainakin tässä kohtaa pienen tauon ite ja tää jakso päätetään tähän. Seuraava jakso sitten mennään kattoo tuo yökerho mitä sieltä löytyy. Oletettavasti tällä Kalasnikovilla on käyttöä. Mutta jatketaan tästä ensi kerralla. Tallennetaan nyt tässä kohtaa ennen kuin unohtuu. No, palataanpa seuraavassa jaksossa.